Tähti Nyt. Oikein hyvää tähtitieteellisen kevään alkua ja tervetuloa kuuntelemaan kevään viimeistä Ursan Tähtitaivas nyt podcastia, jossa me selvitellään, että mitä siellä taivaalla oikein nyt tapahtuu alkavan kuukauden aikana. Tähtitaivaan asiantuntijana toimii professori Markku Poutanen ja äänin jälkikäsittelyn on tehnyt audiotohtori Tomi Taskinen ja minä olen Ursan tiedottaja Anne-Liljeström. Näin se on taas, että pimeät ajat ovat päättymässä meille toistaiseksi ja aurinko paistaa taivaalla yhä korkeammalla. Mitäs, aurinkohan on ollut tässä nyt jo koko alkuvuoden jo hyvin aktiivinen ja siellä ei vissiin ole pilkuttomia päiviä kauheasti tainnut näkyä kyllä pilkkuja taitaa olla. En ole ihan tarkkaa tilastoa katsonut, mutta semmoinen tuntuma mullakin, että ei sillä pilkuttomia päiviä ole ollut koko ajan aina jotain. Ja kyllähän niitä sitten vastaavasti tässä revontulia on näkynyt ihan alkuvuonna kiitettävästi ja muutaman kerran oikein jopa komeita ihan Etelä-Suomea myöten, että kyllä se aktiivisuus sieltä kasvaa ja varsinkin juuri tässä tähän aikaan vuodesta, eli tässä kevät, päivän tasauksen molemmin puolin, niin yleensä tämä revontoliaktiivisuuskin on korkeimmillaan, että käytetään nämä viimeiset pimeät illat sitten tämmöiseen, että jos ei muuta, niin katsotaan, jos vaikka revontulia näkyy. Mutta palataan siihen sitten siellä loppupuolella varmaan vähän tarkemmin. Joo, semmoinen sivusto kuin spaceweather.com, ei avaruus, spaceweather.com, siellä löytyy tämmöinen Auringonpilkku-tilasto aina on että viime vuonna 2022 oli yksi auringonpilkuton päivä koko vuonna. Ja tänä vuonna ei ole sitten ollut enää yhtään. Ja auringonpilkuthan on tämmöinen hyvin näkyvä osoitus siitä, että auringolla on magneettista aktiivisuutta. Ja siitähän nämä revontuletkin johtuu. Ja tähän liittyen voisin vinkata heille, jotka pääkaupunkiseudulla asuvat tai liikkuvat, että kaivopuiston tähtitornilla on nyt tosiaan käynnissä aurinkonäytöskausi selkeänä sunnuntaina kello 13.15. Siellä on näytöksiä ja auringossa on nyt tosiaan to oikeasti paljon nähtävää, eli kannattaa tulla vilkaisemaan. Tietysti jos tietää, mitä tekee, niin aurinkoa voi havaita itsekin. Turvallisesta havaitsemisesta saa lisätietoa meiltä sivulta ursa.fi kautta Aurinko. Ja paikalliset tähtiyhdistykset saattaa myöskin tarjota mahdollisuuksia havaita aurinkoa turvallisesti kaukoputkella, eli kansi olla heihin yhteydessä. Mutta nyt on vilkuilu, vilkuiltu tätä meidän omaa, omaa lähitähteä tässä, mutta ne vähän kauempana olevat, joita nyt viimeiset tilaisuudet taas vähän aikaan katsella enemmän, niin, niin millainen on huhtikuun tähti taivas, Markku Poutanen? Siellähän on kaikenlaista eksoottista, ainakin näin meikäläisittäin ajateltuna. Nimittäin tässä huhtikuun viimeisinä pimeinä yön hetkinä, niin siellä etelätaivaalla näkyy sitten semmoista tavaraa, mitä ei oikeastaan muuhun aikaan vuodesta näekään. Nimittäin sitten kun kesä tulee, niin yöt on niin valoisia, että niitä ei sieltä näe. Ja sitten kun taas syksy koittaa, niin ne on jo painunut tuonne läntisen tai, tai lounaisen alapuolelle, että nyt on niin kuin ne hetket sieltä vähän tämmöisiä, sanoisiko, eksoottisempia, hyvin himmeitä kohteita tai tähdistöjä tosin, että eihän niistä nyt valtavaa, valtavia kiksejä saa kun niitä katsoo, mutta eipä nyt oikeastaan muulon tosiaan näe, niin kannattaa nyt käyttää nämäkin yöt hyväksi siihen. Ja jos sattumalta saat valtavat kiksit tähtikuvioiden katsomisesta, niin älä anna meidän häiritä tätä tätä nautintoa. Olemme turhan pessimistisiä välillä. Ollaan niin, me ollaan niin kyynisiä. Hyvä, tuota, mutta mä voisin tietysti kertoa muutamalla sanalla, mitä sieltä, mitä sieltä näitä eksotikkeja exot, exot, näkyy. Että no kerro meille. Joo, vesikäärme, sekstantti, malja, korppi, vaaka ja käärmeen pää pilkistää idästä, että Oliko tässä tarpeeksi eksotiikkaa? Eli nämä on tämmöisiä, sanotaan noin puolen yön seutuvilla tuolla matalalla, matalalla etelätaivaalla kiiluvia hyvin. Siellä oikeastaan, no tuolla Vaassa on joitakin vähän kirkkaampia tähtiä. Ja tietysti sitten kun mennään, mennään vähän korkealla, niin neitsyt on siinä ja, ja, sieltä tietysti löytyy. Mutta sitten juuri nämä matalalla kiiluvat, nämä on tämmöisiä ihan pieniä himmeitä tähtiä. Siellä vesikäärme, semmoinen pitkä luikura siellä ja, ja tuota, käärmeen pää tai oikeastaan käärmeen kantaja, mikä on halkassut tämän, tai katkassut tämän käärmeen kahteen osaan. Ja ensin sieltä tosiaan tuolta kaakosta alkaa käärmeen pää sitten pilkistää. Niin, eh, jos nämä näkee, niin aina voi sitten elvistellä, että joo, minä olen, olen nähnyt käärmeen pään taivaalla. Mä just mietin siinä, kun sanoit, että onko nämä, onko, ovatko nämä nyt riittävän eksoottisia, niin ne on myöskin niin himmeitä tosiaan nämä tähdistöt, että, että, on suorastaan hämäräperäisiä. Kyllä, kyllä. Ja niitä todella sanotaan, jos on vähänkin huonompi keli, niin eihän niitä näe sieltä. Mä en tiedä, pitäisikö mun taas, niin kuin mä joka kevät tähän aikaan aina kerron tämän tarinan Yrjö Väisälästä. Jos et kauheasti pistä vastaan, niin tuota, mä taas sen kerron. Tietysti voi olla, että kuulijatkin on jo kyllästynyt tähän, että useampina keväänä on kuunnelleet, mutta kun täällä on tämä korppi, joka, on, joka näkyy ihan kanssilla taivaan rannassa tuossa puolen yön maissa nyt huhtikuussa, niin akateemikko Yrjö Väisälällä oli tapana sitten kertoa, että keli on silloin hyvä, havaintokeli on hyvä, kun korpin jalat näkyvät. Eli tältä korpista, tästä tähdistöstä ikään kuin ne muutamat himmeät tähdet, mitkä, mitkä jää sen alapuolelle, niin ne on ikään kuin tämän korpin jalat ja ne on todella taivaanrannassa muutama himmeä tähti. Että täytyy sanoa, että kyllä, kyllä oli aika kovat kriteerit, jos havaintokeli on vasta silloin hyvä, kun ne korpin jalat näkyy. Että, mutta no niitä voi yrittää. Itsellekin tässä pakkaa mieleen, että montakohan kertaa Yrjö Väisällä on nähnyt kyseiset korpin jalat, että <laughs> niin, niin, matalalla on horisontissa, että aina jotain tyhnää siellä edessä. Ja tämäkin saattaa olla urbaania legendaa, en tiedä. Miten urbaania edes mahtaa olla. No mutta hyvä. Eli siis näitä vähän harvinaisempia tähdistöjä, vuoden ainoa tilaisuus. Eli jos niitä haluaa sieltä saada havainto plakkariinsa, niin nyt on oikea aika toimia. Mutta sitten tietysti yhtä lailla, niin nämä tutut tähdistöt, niin ne on niin vähän niin kuin oudon näköisissä paikoissa. Sanotaan vaikka Otava. Sehän monelle jää mieleen, että se on siellä syksytaivalla alkutalven taivaalla se kiiluu siellä jossain matalalla pohjoisessa ja näkyy kivasti. Mutta nyt se todella tällä hetkellä, kun tässä huhtikuussa rupeaa iltayöstä otavaa katsomaan, niin sehän vaatii jo vetreää niskaa. Se on nimittäin ihan kohti suoraan tuolla pään päällä. että se on todella, todella saa niin kuin katsoa ylöspäin, että sen näkee. Ja sitten tietysti kun sitä äh, kauhan vartta sieltä sitä kaarta seuraa tuonne vähän, itään tai, tai, kaakon suuntaan, niin se päätyy tuohon karhuvartijan kirkkaisen Arcturus-tähteen. Ja se Arkturus on taas sitten se tähti, mikä syksyllä kun, tai elokuussa, kun yöt alkaa pimentä, niin tämä karhuvartijan Arcturus on näkyy sitten sen lännessä aika kirkkana. Niin nyt se on tuolla idän suunnalla vielä tällä hetkellä tässä kevättalvisella yötaivaalla. Että nämä on todella niin, voi sanoa, että ihan kummallisissa paikoissa tututkin tähdistöt. Joo, näin on. Harvoin näkee kassiopeja, aika noin matalalla kuin mitä se nyt on sitten tarjolla. No näin on. Se on, siellä, se on siellä matalalla pohjoisessa ja siellä tosiaan nyt etelässä leijona näkyy kivasti tuossa iltayöstä. Se on, se on semmoinen aika hyvin tunnistettava tähdistö ja sitten tietysti nuo talvenkuviot, orionit ja sun muut, niin ne on jo jos, ei, jos eivät ole, niin alkavat hyvin äkkiä painua tuonne läntisen tai lounaiseen taivaanrantaan, siinä kun ilta pimeenee, että eipä niitä oikeastaan enää paljon tässä vaiheessa talvea tai kevättä, niin näin. Näin on. Mutta hei, mennään katsomaan vähän planeettoja, koska sielläkin on tällaista harvinaista ja himmeää tarjolla. Joo, vähän, mutta hyvä. Eh, niin, se, tota, jos lähdetään siitä, mitä ei näy, niin niin tuota Jupiter ja Saturnus, ne, ne on siellä auringon suunnalla, että ei kannata niistä huolehtu, huolestua ja huolehtia, ja Marskin alkaa näkyä aika huonosti, mutta sitten tosiaan nämä hienosti näkyvät, niin Merkurius ja Venus. Ja e, jos otetaan tuo Merkurius tähän käsittelyn ensimmäisenä, koska se on se kiireisin planeetoista, ja välillä käy täällä kääntymässä ja sitten taas katoaa, ja nyt tämmöinen tilaisuus, kun se on tässä näkyvillä, niin on nimenomaan nämä huhtikuun alkupäivät, tai voi sanoa, että huhtikuun ensimmäiset pari viikkoa, jolloin Merkurius näkyy. Ja se näkyy tuolla matalalla auringonlaskun suunnalla. Ja se on oikeastaan semmoinen vierailija, joka Suomesta ainakin, niin se on pikkasen vaikea nähdä, koska eihän se mikään himmeä ole, mutta kun se on siellä niin... Ä, auringon laskun kajossa, että sitä ei oikeastaan sieltä helposti löydä. Ja, ja juuri tämä, että sitten näin tiettyinä hetkinä, kun se on kauimpana auringosta, niin on, on, nämä hetket, jolloin sitä kannattaa katsoa. Ja nyt se hetki on tässä sanotaan huhtikuun viidennen ja kymmenennen, ehkä 15 päivään saakka se alkaa jo himmentyä sitten, mutta juuri tuossa ensimmäisen toisen viikon vaihteessa, niin silloin melkein parhaimmillaan tämä Merkuriuksen näkyminen. Ja se on aika korkealla myös tässä vaiheessa? Että... No, joo, on se tavallaan siis korkealla. Merkuriukseksi. Se on, merkuriukseksi se on aika korkealla, eli tuota, se on noin 10 astetta suunnilleen siinä tunti auringonlaskun jälkeen, eli auringon laskusta 45 minuuttia tunti eteenpäin, niin silloin on parhaat olosuhteet nähdä. Se on 10, noin 10 astetta taivaanrannan yläpuolella siinä suunnassa, missä aurinko laskee. Ja 10 astetta, mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa suunnilleen sitä, että kun ojentaa käsivarren suoraksi ja pistää käden nyrkkiin ja panee sen nyrkin siihen pystyyn, niin se on melkein 10 astetta, riippuu nyt vähän minkä näköinen lapio on, mutta se on noin 10 astetta ehkä suunnilleen se nyrkin, nyrkin, leveys siellä sitten käsivarren mitan päässä. Että siitä saa niin kuin suunnilleen sen käsityksen, että kuinka korkealla taivaarannasta se on. Aivan, ja siinäkin, että kuinka korkealla taivarannasta se on niin kuin tiettyyn kellonaikaan, sitten se rupeaa siitä laskemaan sitten. Eli jos nyt katsotaan tässä, että se kymmenisen astetta, saavutettaisiin esimerkiksi 10. päivä huhtikuuta noin kello yhdeksän tai vähän sen jälkeen, niin, niin tota, se olisi ehkä semmoinen, ehkä yhdeksän kieppeillä olisi semmoinen hyvä kello. Siinä kun iltauutiset saa katsottua, niin menee ulos ja rupeaa heiluttaa nyrkkiä kohti taivaan rantaa, niin sieltä se löytyy. <laughs> se iltauutisten jälkeen usein semmoinen fiilis mitäs tuossa just ennen kuin ruvettiin tätä äänittelemään, niin sanoit, että tämä olisi nyt, niin kuin, kun, kun, kun Merkurius näkyy näin huhtikuussa, että tämä olisi niin kuin tosi kiitollinen aika sitä myös havaita? No se, joo, siinä on oikeastaan parikin syytä juuri tämä, että nyt tämä e, näkyminen on sillä tavalla, että se näkyy nyt Merkuriukseksi, se näkyy ihan kivasti ja korkealla ja sitten oikeastaan tämä inhimillinen syy on se, että se näkyy tämmöiseen sopivaan ilta-aikaan. Ei, ei mitenkään hankalasti aamu meillä aamuunisille aamulla, niin kuin se monta kertaa, kun se sitten tuossa syksyllä näkyy, niin silloin se taas parhaiten näkyy aamu, yleensä aamulla aikaisin. Ja sitten se, että e, nyt ei ole enää niin kovia pakkasia kuin mitä oli tuossa tammi-helmikuussa silloin kun niitä oli, ja ei myöskään sitten ole niin valoisia öitä, niin kuin tässä joku pari vuotta sitten se iloisesti näkyy, tai muutama vuosi sitten, niin se iloisesti näkyy tuossa joskus, mitä se oli touko-kesäkuussa, ja silloin se oli todella hankala löytää. Ja, eli kaikki tämmöiset tavallaan, niin kun tämä on tietyssä mielessä optimi, että juuri tässä eh, kevään viimeisinä iltoina, hämärinä, pimeinä iltoina, niin tämä näkyy tuolla, niin siinä mielessä tämä on niin kuin oikeastaan aika optimaalinen aika lähteä sitä nyt metsästämään sieltä. Hyvä. Eli Merkurius auringonlaskun suunnalla siinä niin kuin luode länsi luode, suunnalla ja noin sen nyrkin mitan päässä horisontista kello yhdeksän kieppehillä illalla. Himmeä, himmeä Joski. piste, eli kannattaa olla malttia. Jos, jos ei näillä ohjeilla löydy, niin sitten se on löytymättä. Kiikari on jonkinnäköinen hyvä apuneuvo kanssa. Että vaikka se näkyy ihan hyvin paljon silmät, se ei ole niin mikään ongelma. Mutta kiikarit saattaa auttaa siinä, että sen sitten sen pienen valopisteen sieltä vaalealta taivaalta löytää, että siinä mielessä se on kyllä ihan hyvä, mutta sitten taas sitten kiikarin näkökenttä on sen verran pieni, että siinä sitten pitää vähän haravoida sitä taivaanrannan suuntaa, mutta sitten oikeastaan siinä vaiheessa, kun se ensimmäisen kerran silmissä saa ja sen näkee sieltä, niin sitä ei vähän aika ihmetä, no, no, minkä ihmeen takia mä äsken en nähnyt, että se, se, se on kirkas, mutta kun sitä ei vaan sieltä saa silmiinsä osumaan. Näin on, joo. Mutta mennäänkö katsomaan sit sitä, sitä planeettaa, mitä ei ole niinku mitään vaikeuksia saada silmäänsä osumaan siihen. Eli, eli Venus, joka joka siellä no ei, myöskin... No ei tosiaankaan, ei tosiaankaan. Venus on, on tässä näkynyt, näkynyt oikeastaan koko keskitalven ja nyt kevättä kohti erinomaisen hyvin. Ja kun tässä vielä sitten oli maaliskuussa semmoinenkin mielenkiintoinen tapaus, että Jupiter oli siinä lähellä, niin kyllähän se herätti mielenkiintoa. Sitä ei tarvinnut oikeastaan muuta kuin meni kameran kanssa ulos, pisti sen jalustalle, käänti sen kameran sinne päin, niin ei sinne mennyt kuin pari minuuttia joku tulee kysymään, että mitkä nuo kirkkaat tähdet tuolla on. Ja kyllähän sitä saa sitten kansanvalistusta harrastaa siinä, kun itse yritti ottaa kuvia näistä. Mutta se oli todella hienon näköinen, kun nämä Kaksi kirkasta planeettaa oli vierekkään. ja nyt se Jupiter painelee kovaa kyytiä tai on painellut jo itse asiassa auringon suuntaan, että ei se enää sieltä huhtikuussa näy, mutta Venus näkyy. Ja sehän on kyllä niin kirkas ja komea, että ei sitä voi olla huomaamatta, että siinä mielessähän ei, ei mitään kiirettä tässä ole, mutta aina kirkkana iltoinen niin kannattaa sitä vähän niin kuin itseksensä katsoa ja nautiskella siitä, kuinka hienosti ja kirkkaasti se näkyy. Itsekin bongasin nää Jupiterin ja Venuksen sieltä sinä lähimmän ohituksen aikoihin. Ja kyllä, mulle itselleni tuli mieleen, että se näytti tällaiselta taivaalliselta huutomerkiltä, kun oli siinä niin. Tai kaksoispisteeltä tietysti, mikä ettei, mutta kun Venus oli siinä ylempänä ja kirkkaampi, niin sitten mä jotenkin ajattelin, että se näyttää, näyttää vähän sen huutomerkiltä. Ja todella on kirkas ja niinkin kirkas peräti, että sitähän olisi mahdollista koittaa havaita myöskin päivätaivaalta. Ja mä mietiskelin sitä, että tässä nimittäin on semmoinen kapoisa neljä päivää vanha kuunsirppi siinä Venuksen vierellä 23.–24.4., että, että jos niihin aikoihin olisi päivällä selkeää, niin voisiko sitä kuun käyttää apuna sen Venuksen bongaamiseen päivätaivaalta? Kyllä ilman muuta, koska kyllähän tuo neljän päivän ikäinen kuunsirppi jo pitäisi sieltä taivalta, päivätaivaltakin näkyä. Ja se, se, on vähän sama juttu tuossa Venuksen katsomista päivätaivaalla kuin se Merkuryksen löytäminen iltataivalta. Että se on kyllä riittävän kirkas, että se näkee, mutta kun se taivaskin on niin kirkas, niin se on vaikea. Kyllä mä itse olen joskus maailman aikaan bongannut Venuksen ihan ei siellä ollut mitään kuuta lähellä, että kun sen aika tasan tarkkaan tiesi, missä suunnassa se on, niin kyllä se siltä päivätaivalta löytyy, mutta ei se mikään helppo ole. Mutta jos, joskus sattuu ihan, että vahingossa se sattumalta katsoo juuri siihen kohtaan ja niin sen näkee sieltä, mutta ilman muuta toi kuuhan on erinomainen kyllä, että, että, että niin kun siitä saa aika hyvän suunta, suunnan sitten ja yrittää sitten sen avulla löytää se kuitenkin on niin lähellä, että että jos sen kuun sieltä näkee, niin sitten ei tarvitse kauheasti haravoida sitä, että missä suunnassa se Venus on suhteessa kuuhun. Cool. E, jos sitten, jos, jos, nyt Venusta vaikka sitä ei päivätaivaalta näkisikään, niin iltataivaalla sitten se kuun on siellä Venuksen vierellä ja on varmasti hieno näky 23.–24.4. Ja vielä toinen tämmöinen äh, fotogeeninen tilanne tulee tuossa edeltävällä viikolla ja vähän sitä ennen 6-16 päivä huhtikuuta, niin Venus ohittaa seulaset, seulasten tähtirypäleen siellä taivaalla. Niitä voi ihastella siinä lähekkään silloin. Joo, se on varmaan semmoinen kiikarilla ainakin ihan hauskan näköinen. Se on kuitenkin se 11. päivä, se on niin lähellä, tai 11. 12. päivän paikkella se on niin lähellä plejadeja että, tai sellaisia, että se näkyy sitten oikein, oikein, hienosti. Se tietysti alkaa olla jo sen verran valosa ja vaaleaa tuolla, että ne e, ei kauhean hyvin näy, mutta no kiikarilla ainakin näkyy sitten, että siinä mielessä se on, on myös tämmöinen niin kuin ihan muistiinpantava päivämäärä, että noihin aikoihin kannattaa sitä venusta yrittää vielä katsoa. Hyvä. Vilkaistaan ja ajatellaan vähän kuuta. kuu, cool cool. meillä on täysikuu 6.4. ja uusi kuu 20.4 Tällaiset päivämäärät, mutta sitten tähän uuteen kuuhun liittyy, niin kuin siihen toisinaan liittyy, auringonpimennys. Se ei näy Suomessa, mutta se kulkee Intian valtameren ja Tyynenmeren kautta ja on malliltaan tämmöinen niin sanottu hybridiauringon pimennys, eli se näkyy toisaalla rengasmaisena ja toisaalla täydellisenä. Ja tästä innostuin vähän vilkuilemaan, että mikä on itse asiassa Suomen pimennystilanne tässä vaiheessa, että koska meille on tulossa mitään näyttävämpää pimennystä ja jouduin toteamaan, että on vähän vaisuja pimennyksiä tulossa, että tässä on pari aivan sellaista niukkaa osittaista kuumpimennystä tulossa, että seuraava yhtään näyttävämpi pimennys on osittainen auringonpimennys maaliskuussa 2025. Mutta että jos bongaatte kansainvälisestä uutisvirrasta mainintoja täydellisestä auringonpimennyksestä tai hybridipimennyksestä, niin se ei tosiaan näy. Ei näy Suomessa se. Eli mennään pimennyksittä vielä jonkun aikaa meillä. Meillä täällä mutta tota, lyridit on nyt meillä, Meillä on tässä ollut monta kuukautta, ettei ole tarvinnut kauheasti tähdellen noista huudella mitään, mutta nyt tähän näin öö, kevään tai no, loppukevään, mitäkään kevään puolta tässä eletään. No joka tapauksessa tällaisen varsinaisen pimeän havaintokauden päättää tyypillisesti lyridit. Ja kerropa meille vähän niistä, Markku. Joo, tai voi sanoa niin, että Etelä-Suomen kauden päättää. Nimittäin tuolla jo Lapissa alkaa olla sen verran valoosa, että ne lyridit ei kauhean hyvin enää siellä näy. Että se on tosiaan tässä meillä tämä kesä tulossa ja vaaleat yöt ja kaikki mitä tuolla taivaalla tämmöistä erityistä tapahtuu, niin ei niitä enää sitten tässä kohta näyttää. Tämä on todella, ei tämä lyriditkään mikään kauhean tämmöinen aktiivinen tai, tai runsas lentoinen tähdenlentoparvi, meteoriparvi ole, että niitä on sitten tuossa, olisiko kymmenkunta tähdenlentoa tunnissa parhaimmillaan siinä maksimiin aikoihin. E, joskus on ollut enemmänkin, eli välillä siellä on tämmöisiä vähän paakkuja siinä e, soraavanassa, mikä sinne komeetan radalle on aikanaan jäänyt ja jos maa kulkee semmoisen vähän paksumman kohdan läpi, niin silloin niitä tähdenlentoja on enemmän, mutta ei nyt ainakaan tälle vuodelle ole mitään aktiivi erityistä aktiivisuutta ennustettu. Eli se on se muutama, tai korkeintaan kymmenen, reilu kymmenen tähdenlentoa tunnissa, että niitä ei kauhean paljon sieltä näe. Mutta äh, tämä nimi, lyridit, se, tai ylipäänsä näiden tähdenlentoparvien, Nimi tulee sen tähdistön mukaan, minkä suunnalta ne näyttävät tulevan. E, Tämä tulee sitten Lyran tähdistön suunnalta. Tämä maksimi on siellä 23. päivän aamuyöllä. Se on ehkä sellaisen viikon, vajaan viikon aktiivinen ennen ja jälkeen tämän maksimi, Tässä se aikana näkyy eniten. Ja tässä nyt sattuu vielä sillä tavalla kivasti, että kuu ei sitten kauhean paljon tuossa tänä, tänä, vuonna ja tällä kertaa tätä häiritse, koska kuuhan on sitten se, että varsinkin silloin kun sattuu täyden kuulla lähelle tämmöinen tähdellentoparven maksimi, niin taivas on sen verran kirkasta, se aika tavalla tehokkaasti kyllä sitten imee ne tähdellentojen valot sieltä ja ne ei sillä tavalla sitten näy, mutta tässä vielä jos pimeää nyt riittää ja sattuu selkeää tuohon Maksimin aikaa, niin kannattaa käyttää tilaisuus hyväksi. Eli jos siinä 23. päivä illalla katselee nyt just sitä kuun sirppiä siellä Venuksen kanssa, niin jos <coughs> siinä sitten jonkun aikaa odottelee, niin tota, siinä no, no, sanotaan, että kyllä, siitä voi samantienkin aloittaa niiden tähdellentojen katselemisen, että jos se maksimia odotetaan siihen aamuyöllä suunnilleen, niin aamuyöisin muutenkin näkyy enemmän tähdellentoja keskimäärin, mutta mutta että kannattaa yhdistää mahdollisesti tilaisuudet, jos jos vaan sää on hyvä. Kyllä toki ja eihän sitä sillä tavalla välttämättä sinne aamuille tarvitse odottaa. Että jatkaa tosiaan siitä, kun ilta pimeenee sen jälkeen, kun sen kuun, kuun ja venuksen sieltä bongannut, niin kyllähän niitä näkyy, mutta, mutta tosiaan se määrä lisääntyy sitten pikkasen sinne maksimia kohti aamuilta kohti mentäessä ja sitten näitä satunnaisia tähdenlentoja, mitkä ei kuulu tähän parveen tai ylipäänsä mihinkään parveen, niitä on kanssa sitten aamuyöllä on tilastollisesti ainakin näkyy eniten. Ja tämä johtuu siitä, että me aamuyöllä itse asiassa katsotaan taivaalla, kun me katsotaan tuonne taivaalla, me katsotaan suunnilleen siihen suuntaan, mihin maa radallaan aurinkoa kiertäessään kulkee. Eli me ikään kuin mennään sitä, niitä pieniä kivihukkasia vastaan siellä ja kun ne sitten jossain kohtaa ilmakehään törmää, niin, niin me sitten nähdään niitä ja sen takia aamuyöllä on pikkasen parempi todennäköisyys niitä tähdenlentojakin nähdä, mutta tosiaan tämä on aika hyvä vinkki, että käyttäkää tilaisuus hyväksi, kun kerran ulos menee, niin saman tien katsotaan kaikkea, mitä sitä näkyy. Koska onhan toki niin, että paras aika katsoa taivaalle on silloin, kun on hereillä. <laughs> Eli ei sitä e, joo, mikään pakko sinne hyvä. sinnitellä yöllä, jos siltä ei tunnu, mutta emme sitä suinkaan kiellä, vaan suin päinvastoin rohkaisemme tällaiseen toimintaan. Hyvä. Taas kerran otan tämän Aasin sillan, että nyt kun olemme jo ilmakehän ilmiöitä katsomassa, joita tähdenlennotkin ovat, niin mennään katsomaan nyt sitten vielä niitä, että mitä, mitäs ilmakehän muita ilmiöitä tässä huhtikuussa vielä olisi tarjolla. Niin, pitäisikö sen verran vielä palata sitten noihin revontuliin, että niitä revontulia kyllä vielä huhtikuussakin näkyy. Tässä tietysti maaliskuun puolella oli kevätpäivän tasaus ja niin edelleen, että siellä niitä ehkä oli, oli sitten tilastollisesti taas enemmän, mutta kun tauringon aktiivisuus lisääntyy, niin mikä ettei. Huhtikuussakin vielä, vielä voi vallan hyvin näkyä, että siinä mielessä revontulet lasketaan tähän potentiaaliseen katsomiskohteeseen, mutta eiköhän me hypätä sitten tähän halohuhtikuuhun, kun tämä on joka vuotinen tämmöinen tapahtuma, niin puhutaan haloista haloolla päähän. Aivan oikein. Joo, se, siinä voi tulla työtapaturma ja, ja se on pilkäs silmäkulmassa, niin se ei sitten jouduttaisi näistä haloista. <tri> no niin, mennään nyt asiaan. <tri> Eli siis huhtikuuhan on, sehän on yksi vuoden parhaita kuukausia halojen havaitsemiselle, mutta mistäköhän se johtuu? Se varmaankin siitä pilvisyyden Jakautumista, että Siellä on sopivia yläpilviä, tulee sitten tässä, kun talven pakkaset alkaa olla ohi ja päästään vähän erinäköisiin sääolosuhteisiin, niin siellä sitten jotenkin nämä ö, olosuhteet paranneet näiden haloilmiöiden syntymiseen tuolla yläilmakehässä, tarvitaan sopivia pilviä siellä ja, ja sitten... Ö, aurinkoinen, sopiva sää, aurinko alkaa kivasti jo valasta tuolla, niin tämä on vähän sama kuin sen Merkuriuksen katsomisesta, kun nämä olosuhteet alkaa loksahdella kohdalleen, niin sitten me tiettyjä ilmiöitä aletaan nähdä paremmin. Ja onhan toki tietysti huhtikuuta, kun ajattelee, niin sää on yleensä jo sillä tavalla keväinen, että kivahan siellä ulkona on olla ja katsella haloja. Ja tietysti toisaalta sitten edelleen on niin kylmä, että myöskin viimeiset, viimeiset keinovalopilarit ja jääsumu, jääsumu halo, halo näytökset osuu usein siihen justkin huhtikuulle. Ää, mä menen, että en mä puhu mitään näin kylmistä asioista. No joo, kyllä ne näkyy. Jos, jos, riittävän kylmää on, niin näkyy, näkyy. <laughs> Ei tästä säästä nykyään kuule pysty tarkalleen ottaen Se yllättää aina. Ö, mutta tosiaan Meillä on Ursassa perinteisesti ollut tämmöinen tehostettu havaintotempaus just huhtikuussa, eli rohkaistaan porukkaa, että katsokaapa nyt sinne taivaalle päivä- tai yöaikaan siinä mielessä, että kuunkin ympärillä voi näkyä haloja. Ja paras aika nyt tänä vuonna kuun halojen havaitsemiseen on kuun alussa, kun täysi on 6.4. ja kuu on korkealla etelässä. Eli toivotaan, että. että Havaitsette haloja ja raportoitte niitä taivaan vahtiin, ei ole pakko olla valokuvaa siitä ja jos onkin, niin kännykkäkuva käy oikein hyvin, ei ole mikään tätä, että se ei kannata tehdä liian vaikeaa haastetta itsellensä, mutta tietysti sitten erityisesti jos on jotain harvinaisen näköisiä haloja, niin sitten jos on järjestelmäkamera ja voi ottaa rav-kuvia sillä, niin se auttaa. Mutta tosiaan taivaan vahtiin niitä havaintoja. Ö, Markku, pois kerrata vielä vähän, niin kuin on kuitenkin olemassa jotain tällaisia nyrkkisääntöjä siitä, että et, et miten niitä haloja kannattaa havaita, niin mitä sellaisia havaintovinkkejä tulisi mieleen? Joo, siinä oikeastaan auringon, no synnyttämät halot on sillä tavalla mielenkiintoisia, että siellä aika useista valoa on vähän liian vähän ja tuota, se kännykkäkamerakin on siellä vähän kovilla, mutta kyllä sen kännykkäkamerallakin havaitsin, että kuuhun, kuun, halot on todella mielenkiintoisia. Mutta sitten jos me mennään näihin ihan normaaleihin päivähaloihin, niin oikeastaan yksi semmoinen kaikkein hankalin asia on sitä valoa tuppa olemaan liikaa, kun sitä auringosta tulee ihan riittävästi ja tuota se... Ihan semmoinen, että sitä ei kauhean mielellään sinne auringon suuntaan edes katso, koska se häikäisee, eikä sinne aurinkoon saa suoraan. Että ensimmäinen asia, jos epäilee, että on haloja, niin nostaa vaikka käden siihen auringon eteen, että vähän varjostaa sitä, ja silloin niin kuin näkee, että onko siellä jotain vai ei, ja sitten menee semmoisen paikkaan, että se auringon saa vaikka johonkin puun taakse tai nurkan taakse, tai mihin tahansa piiloon, ja, ja tuota, sen jälkeen sitten pystyy katsoa paremmin, ja tämä oikeastaan pätee vähän, vähän niin kuin valokuvaukseenkin sama, että eh, sanoisin, että aika, aika epätodennäköistä että sille valokuva, sille kameran kennolle tapahtuu jotakin, että se varsinkaan kun sen kuvan näppäsee sitä nopeasti, niin ei se siinä vaurio, vaurioidu. Mutta kannattaa ehkä pikkasen kuitenkin miettiä ja varoa sitä, ettei aurinkoa ihan noin kauhean paljon suoraan kuvaa siitä. Mä olen itse tehnyt ihan yksinkertaisesti niin, että, että tuota, keskisormi pystyyn auringon eteen ja sitten otetaan sen takaa kuva, että se aurinko jää sinne sormen taakse ja Silloin halot näkyy hyvin ja se aurinko ei suoraan paista siihen kameran kennon, että tämmöisiä ihan pieniä käytännöksiä kannattaa sitten miettiä siinä, siinä ja tällä tavalla saa sitten niistä haloista, voisi sanoa vähän jopa paremm, paremman näköisiä kuvia kuin se, että se aurinkokin siinä näkyy ja, ja toki onhan monta kertaa sitten niin, että e, ne pilvet on jo sen verran paksumpia siinä auringon suunnalla, että se nyt ei ihan niin tavattoman kirkkana näy siellä enää, että Silloin, silloin, voi kyllä se aurinkokin ihan hyvin siinä kuvassa olla. Ai että kyllä kunnia menee, mutta maine kasvaa. Tästä tulee mieleen, myös peukalon voi nostaa siihen auringon eteen. Ja tässä kun Maja Merkuriuksen kohdalla puhuttiin siitä nyrkin puimisesta kohti taivasta, niin itsehän usein harrastan just tätä nyrkin nostoa siihen auringon eteen, että näkee, että mitä siinä ympärillä on. Ja tosiaan kun taivaalla näkyy haloja, niin kansi vilkuilla vähän ympärille pyöri, pyörittää sitä päätä, kun se on meille annettu siihen niskan nokkaan. Nimittäin joskus halomuotoja voi löytyä ihan sieltä selän takaakin ja erityisesti, jos on vähän harvinaisempia kiteitä ilmassa. Joo, se on oikeastaan silloin, kun niitä haloja on enemmän katselun, niin siinä tulee jonkinnäköinen semmoinen vaisto, että kun näkee tietyn näköisiä haloja siellä auringon suunnalla, niin sitä niin kuin jollain tavalla rupeaa jo miettimään, että näkyykö niitä muuallakin, että mutta sitten joskus tulee ihan yllätyksenä, että ajaa, sitä näkyykin noin komeita haloja, vaikka ei niin arvannutkaan. että Kyllä se melkein voi sanoa, että aina kun niitä haloja ja varsinkin vähänkin kirkkaampia näkyy, niin kannattaa sitä päätä käännellä ja katsoa sinne ihan vastakkaisellekin suunnalle, että sieltä voi näkyä. Niin ja sitten yksi, mikä, mikä aika usein unohtuu, ja varsinkin jäykkä jäykkäniskasilta, niin suoraan ylöspäin. Senityn ympärys ja tuossa juuri oli joku viikko pari sitten, niin e, tuli, tai, tai tuolta Twitteristä bongasin tämmöisen, että, että lapset, lapset, päiväkorissa näki komean sateenkaaren suoraan pään päällä. Ja no mä sitten korjasin, että joo, taitaa olla Zenitin ympäryskaarit, pistäpä tuonne Ursan taivaan vahtiin tämä. se oli tosiaan, se oli hienon näköinen tämmöinen, no se oli todella sillä tavalla sateenkaaren näköinen, kun siinä näkyy värejä. Ja, ja tuota, tämä Zenitin ympäryskaari, eihän se niitä kaikkein yleisimpiä haloja ole, mutta kun sinne ylös tulee niin harvoin katsottua, kun se, se on ihan siellä taivaan lailla, niin muistakaa joskus katsoa sinne ylöspäinkin. Niitä, niin sieltä voi näkyä näitä kaiken näköisiä. Joo, se voi kyllä olla tosi värikäs usein. Ja kertauksena vielä, mä tajusin, että me nyt ei erikseen tässä kerrottu, että mitä ne halot oikein on, niin erotuksena sateenkaariin on se, että haloilmiöt syntyy jääkiteissä ja sateenkaaret syntyy vesipisaroissa, mutta periaatteessa samasta ilmiöstä sinänsä on tietysti kyse, paitsi että halot näkyy tyypillisesti valonlähteen suunnalla ja sateenkaari sitten Auringo, tyypillisesti just auringon, tyypillisesti aurinkoa vastakkaisella suunnalla sitten, jos on vesipisaraa ilmassa. Vai onko sulla vielä jotain lisättävää tähän, Markku? No eipä oikeastaan. Tänne sanotaan niin, että, että jos ajattelee sitä, eli halo, haloissa se e, auringonvalo heijastuu sitä jääkiten pinnasta, kun taas sitten sateenkaaressa, niin se taittuu siellä vesipisaran sisällä. Että siinä mielessä tämä on vähän erilainen prosessi, mutta, mutta semmoisena, niin kuin sanotaan, hyvin yksinkertaisena muistisääntönä on se, että halot näkyy auringon suunnalla ja sateenkaari näkyy vastakkaisella suunnalla kuin aurinko, ja näillä äsken tulla poikkeuksilla, että ei se välttämättä yksi yhteen mene, mutta tästä tämmöistä yksinkertaista muistisäännöstä on hyvä aloittaa. Hyvä. Jos haluat kiinnostaa vähän enemmänkin, niin tässä hyvin minimaalinen mainos. Ursa on tuossa jo jonkun aikaa sitten kyllä julkaissut eturivin haloharrastaja Marko Riikosen tällaisen hyvin runsaasti kuvitetun kirjan Halot, joka kertoo tästä ilmiöstä sitten hyvin perusteellisesti. Sieltä löytyy sitten mielettömiä kuvia halonäytelmistä ja hyvin, hyvin harvinaisiakin haloja sitten, Et jos haluaa katsoa, miltä ne näyttää, niin siitä vaan. Tähtitaivas nyt jää tässä vaiheessa kuukausikatsausten osalta kesätauolle, koska alkaa olla niin valoisaa, että me ryömimme takaisin koloihimme. Ja palaamme sieltä jälleen kesän jälkeen, mutta tietysti tuttuun tapaan toukokuussa ilmestyy vielä tämmöinen koko kesän ilmiöt esittelevä kesäspesiaali. Sanoin just tuossa, että koloihimme, mutta aion silti tätä tällaiseen vitsintä. Me lähdemme nyt viitsille. Nähdään syyskuussa. <totipäätä>